Minkä takia me ollaan täällä? Kyllä vain kaksi kättä. Tiedättekö, että tämä on tosi huikea juttu. Paitsi sen takia, että me oltiin tuolla aivan mielettömällä marssilla. Tämä oli sellainen tilaisuus, missä nuo meidän liitot, mitä me on moni kuuluu täällä liittoihin, ne oli kaikki yhdessä. Ne kaikki toimi yhdessä. Ja ne toimi yhdessä parempan lasten oikeuksien puolesta. Sen takia seuraavaksi me pyydetään tänne muutama liittojen puhuja, ja ensimmäisenä tulee OAJ:stä Helja Misukka. Kiitoksia. Aivan mahtava olla täällä tänään, ja olette upeasti jaksaneet kuunnella jo meitä kaikkia paljon. Nyt ajattelin tässä, että koska itse olen aina rakastanut lukemista lapsille, niin ajattelin kertoa teille sadun. Ja kaikki saduthan alkavat näin, että olipa kerran. Olipa kerran maa, jossa maailman parhaat oppimistulokset ja maan kaikilla perheillä oli oikeus päivähoitoon. Tuon maan koulutusjärjestelmää ja varhaiskasvatuspalveluja tultiin katsomaan kaukaa muista maista ja niitä ihailtiin. Ja perheetkin olivat kaikkeen tosi tyytyväisiä. Maan opetusministeriökin päätti selvittää, että mitä vanhemmat ja lapset oikein ajattelivat. Palaute oli todella kiitettävää. Vanhemmat ja lapset olivat tyytyväisiä henkilökunnan ammattitaitoon ja lapset viihtyivät hyvin. Ja tärkeinä pidettiin lapsen kasvun ja oppimisen tukea. Kehittämistarpeita nähtiin muun muassa henkilöstön riittävä määrä. Ja myöskin ryhmissä olevien lasten määrä oli semmoisia, joita vanhemmat ja lapset sitten vähän kritisoivat. Mutta nyt tämä satu ei olekaan sellainen satu, jossa kaikki elävät elämänsä loppuun asti onnellisina, vaan tämä satu muuttuikin painajaiseksi, ja siksi varmasti olemme tänään täällä. Tämän maan päättäjät päättivät, ettei tuollainen meno voi tietenkään jatkua. Päätettiin puuttua perheiden esiin nostamiin tarpeisiin vähentämällä henkilökuntaa ja suurentamalla lapsiryhmien kokoa. Eli siis juuri päinvastaisella tavalla kuin mitä vanhemmat olivat toivoneet. Herätys. Herätys, sanomme nyt me tuhannet mielenosoittajat. Onhan teitä vielä tuhansia, tai ainakin oli. Herätys, me sanomme täällä Rautatien torilla, tämän painajaisen ei tarvitse jatkua, eikä sen tarvitse olla totta. Herätkää hallitus, herätkää eduskunnassa. Meidän lasten tulevaisuutta ei turvata heikentämällä lasten kasvuolosuhteita. Ja tuhansien muiden tavoin me OAJ:läiset vastustamme päiväkotien ryhmäkokojen suurentamisaikeita. Kiitoksia kaikki, että tulitte. Tehdään yhdessä lasten hyväksi töitä.